Onks mulla mitään blokkeja, endstoneja, hyvä. Ouch, suoraan nassuun tuli pallo nyt kyllä. Oh god. Mitä? Hei ja tervetuloa taas Korantrassin parin. Täällä on Ditches, eli viimeksi mä kuolin, mutta mulla kävi tosi hyvä tuuri ja mä sain meidän timanttikilven ja hakun ja jousipyssyn takas. Ja oikeastaan mitään muuta tavaraa meillä ei olekaan, joten mun pitää tehdä itselleni miakka. Ja täällä näkee vähän ruokaa, jonka voisin ottaa mukaan. Ja tämmönen super kultaomena. Mä myös tarvin muutaman blokin. Meillä on siis enää yksi villa, mikä meidän pitää saada. Ja sit me ollaan päästy tämän mappi läpi. Ja mä ajattelin itse asiassa, että mä voisin tehdä itselleni 6 rautablokkia. Näistä saa aika paljon armoreita. Mä ajattelin tehdä itselleni monet setit. Itse asiassa ei näistä saakaan paljon yhtään mitään. Mä ajattelin tehdä itselleni settejä armoreita ja sit vaan juoksen sinne muutaman kerran silleen täysiä ja soihdutan kaikki paikat ja ehkä otan muutaman kuoleman siinä samalla. Mut joka tapauksessa mä ajattelin tehdä semmosen pienen taktiikan. Mä en tiedä, onko se kovin fiksu idea, mutta ainakin mä saisin sitten soihdutettua. Mun pitää kyllä ekaks niin on se miakka. Tehdään vaikka rautamiakka nyt alkuun noin. Ja mitäkään muuta mä tarviin. Jos siellä tulee puuta vastaan, mä luultavasti tarviin kirveen. Vai olisiko lapio parempi? Ehkä mä otan. Joo. Mä kyllä käyn hakemaan vähän enemmän soihtuja tai noita hiiliä. Niitä pitäisi olla täällä päin. Onks tässä onni kolmosta? Ei oo valitettavasti. Mut ne on kyllä hiiliblokkeja, jos mä oikein muistan. Eli tänne päin, joo. Oh god, täällä on vielä creepereitä ja jombeja ja kaikkia mahdollisia. Mä luulin, että mä oon clearannut tän paikan paljon paremmin. Mitä täällä on paljon mobeja? Oh god. Creeperi. Tää on kyllä yhtään hyvä juttu. Mä oikeesti ajattelin, että mä tuun tänne vaan ja haen muutaman hiilen. Niitä taisi olla täällä alempana, jos mä oikein muistan. Jep. Onneksi ne on blokkimuodossa. Mä saan ne supernopeasti kaikki hiilet, mitä mä ikinä tuun tarviimaan. Ois kyllä ihan hyvä alkuun saada edes muutama hiili, niin et voi olettaa soihtua tänne, kun mä pyörin täällä. Noin. Ja spawneri pois. Onneksi on puuta sentään. Soihdut pam. Ja heti tuli niinku pari stäkkiä, vaikka mä hakkasin vaan muutaman blokin. Eli näitä ei tosiaan tarvi paljon. Vaan otan tästä nopeasti itteni soihtuja. Yksi paikka jäljellä ja mä en halua, että sit on kauhean vaikea. Mä haluan valmistautua tavallaan hyvin. Että voi vain juosta sinne soihtujen kanssa ja päästä sen helposti läpi. Ehkä tää on jo vähän liikaa hiiliä, mutta sille nyt ei vaan maha mitään. Mä saatte, että voisi ottaa vähän rautaa lisää, jos mä joudun tekee lisää armoreita ja sellaisia juoksuja sinne. Ja 3 hiiltä sillä saa jo aika paljon kyseisiä soihtuja. Ja katsotaan, jos mä nyt saisin muutaman raudan tästä mukaan kanssa. Näin. Mä en tiedä, onks mun peli äänet vähän hiljaisella. Kyllä mobit pitää ääntä. Itse asiassa ei ne kyllä pidä kauhean kovaa. Hetkoneen. No niin, eli mitä mä nyt haluan tehdä on, että mä otan ainakin yhden jousipyssyn mukaan. Ja tämä mun Infinity jousipyssy tarvii vaan yhden nuolen. Elikäs. Okei, puutaan ton verran. Otetaan kaikki ne armorit mukaan, meillä on sänky. Mä teen siihen arkun ja sängyn ja nukun ja hankin spawnin siihen ja sit vaan menen kuoleen loputtomasti. Itseasiassa mikä on se oikea suunta? Se oli se planeettapaikka, Solar Citadel täällä. The Nebula Citadel. Tää on viimeinen paikka ja kulma se villa on ihan tuolla ylhäällä. Mä en tiedä miksi täällä on näitä ihme hiilereitä, että spawnaaks tänne oikeesti joku dragon jossain vaiheessa. Musta tuntuu, että mä vaan teen sen mun suunnitelma, mikä mun piti tehdä alun perin. Tosin mä en luota tähän tiehen, toi voi olla vielä joku ansa. Joten mä ihan vaan suosiolla laitan muutaman blokin siihen, itseasiassa näistä voisi vaan tehdä laudat suoraan. Noin. Ja sit mun pitää laittaa sänky tohon. Hyvä, täällä on just yö, mä saadaan spawni tähän laitettu. Ja sit mun pitää tehdä arkku tähän viereen, työpöytä, kaikki tollaiset. Eli nyt meidän spawni on tässä, jos mä kuolen, niin se ei ole kovin paha, me herätään tästä. Ja jos mä vielä laitan kaikki armorit tänne, tai kaikki hyvät tavarat. Itseasiassa tää on kyllä aika hyvä hakku, sitä mä en halua menettää. Enkä nuolet.
Kultaomena. Ruoka on kyllä yksi asia, mistä mulle tulee varmaan pulaa. Hiiltä mä en tarvii, riittää nää soihdut vaan. Miakka. Kaikki ylimääräiset raudat tohon. Ja itse asiassa joo, mä tarvin kyllä vähän rautaa, että mä saan tehty itselleni uuden hakun. Ja mulla on kyllä tää timanttikilpi, sitäkään mä en halus menettää. Mitä tehtiin rautakilpi? Kilven resepti on oikeesti niin ärsyttää, koska mä aina unohdan sen. Katsotaan muistaaks mä sen ulkoa. Onks yksi rauta tohon ja sitten... Ei. Okei, mun pitää katsoa kilven resepti taas jostain. God damn it. Mä googlan tässä samalla nopeasti. Minecraft. Shield. Ahaa, se tulee tuohon ylös ja sit puuta tulee tähän, joo joo. Ehkä mä joku päivä opin. Toi se kyllä mitään järkeä, miten toi näyttää kilveltä. Toi ei näytä yhtään tuolta kilveltä. Joka tapauksessa nyt mä osaan tehdä sen ja nyt puut tänne myös. Okei, nyt mulla ei ole periaatteessa mitään menetettävää. Mä voin vaan juosta tonne ja kuolla. Ja koittaa saada niin paljon aikaa kuin mä pystyn. Mulla on kyllä paha tunne, että täältä voi tulla niitä evokereja kaikkialta ja mä vihaan evokereja yli kaiken. Myös mulle kaasti tätä ruokaa, mut sille nyt ei maha mitään. Soihdutus alkakoon. Tää on mun taktiikka, että mä koitan vaan päästä mahdollisimman pitkälle ja saada mahdollisimman paljon soihtuja. Ehkä mä kuolen pari kertaa matkalla, mut sille nyt ei voi mitään. Oh god. Täältä tulee jotain supermobeja. Creepereitä. Ouch, no niin, myrkyssä jo. No, mä en selviytynyt ihan niin pitkälle kuin mä ajattelin. Mä ajattelin, että mä pääsis vähän pidemmälle ja Vreitti tappoi mut. Okei. Okay. Mut nyt toi paikat on soihdutettu, joten... Se on ainakin askel voittoon. Mä en enää oikein välitä tästä kuolemakaunterista. Mä oon 10 kuolemaa. Mä vaan haluun päästä tämän mapin läpi. Otetaan uudet armorit tuolta. Ja... Yksi soihtu voisi ihan hyvä tehdä. Ja... Ei se on yksi soihtu. Yksi soihtu olisi hyvä tehdä. Tarkoitin yksi hakku noin. Ehkä myös miakka, mutta musta tuntuu, että mä en tarvii sitä. Vaan juoksen ja kuolen kuitenkin. Ehkä nyt mä voisin koittaa etsiä vähän uutta kulmaa täältä. Katsoa, jos mä löytäisin jonkun erilaisen reitin. Tuolla on taas jotain ihme planeettoja tuolla alhaalla. Tai joku tommonen pieni saari, ehkä siellä on jotain hyvää tavaraa. Tää paikka kyllä on aika massiivinen, mä en tiedä pääsis mä tätä tässä jaksossa. Mä ajattelin, että tästä tulisi finaalijakso. Mut sit taas toisaalta, että näyttää aika pahalta tää paikka. Mut jos täältä pääsee seinien läpi, se voisi olla yksi hyvä juttu. Seinät on aina ollut mulle hyvä oikotie. Uh-oh. Kuuluu, kun zombi putos tuon taakse. En mä halua tällä hetkellä mitään tekemistä tuon zombin kanssa. Jos mä pääsin suoraan sinne ylös, minne pitää mennä. Melkein tää tulee obsidiania vastaan. Mulla ei oo mun timanttihakkua, että mä en pääse siitä läpi. Ja nyt mä kyllä haluaisin päästä jo pikkuhiljaa sisälle, mut... Jos joku Minecraftin tekijä kattois mun videoita, niin please hiljentäkää kästien ääntä. Täällä on tää optioni hostille kreatureille. Tää hiljentää kaikki zombeja, kaikki pahismobeja. Mut sitä kästit huutaa ihan hiton kovaa. Tää on ollut mun ongelma niinku koko tän sarjan ajan. Tuntuu, että olis ihan tässä mun korvan vieressä. Jeesus. Mä osun jokin nappii. Tai sit mun... Alla tuolla mä oikeesti kuule... Mä en kuules omia ajatuksia just nyt, joten... Obsidiania löytyi taas. Nyt mä ollaan itseasiassa jossain huoneessa jo. Hei, tämähän näyttää... Okei. Siellä meillä on muutama... Noita. Kuuletteko te nää kästit siis oikeasti? Mitä hittoa? Mulla on pakko. Jos mä laitan 1%, kuuluu sitten ihan yhtä kovaa. Okei, tää on ehkä vähän parempi, mutta nyt siinä on se huono puoli, että mä en kuule creepereitä sun muita. Tosi creeperit nyt ei muutenkaan pidä oikein ääntä. Okei, mun pitäis mennä tonne ylemmäs, jotta mä haluun saada noin noidat. Vielä vähän ylemmäs. Itse asiassa jos mä teen tähän tämmösen toisen rappusen.
taktisesti tänne päin. Mä haluun tuhota edes yhden spawnerin tai soiduttaa, niin sit mä tiedän, että mä oon tavallaan tehnyt jotain hyödyllistä. Tästä jos mä vaan saisin soidut nopeasti. Okei, me saatiin ainakin yksi ärsyttävä noita spawneri. Heippa hei! Oh god, älä tuu tänne, älä tuu tänne! Miten sä pääsit siitä? Jeesus. Okei, tää vikapaikka tulee ole aika paha. Näköjään tuolla on joku uus tommonen mesta. Ehkä mä pääsen sinne ylös. Okei. Nyt vois taas vähän juosta. Siinä on arkku. Siellä voi olla vaikka mitä hyvää tavaraa. God damn it. Mä melkein onnistuin parkouraan. Mä ajattelin, että tästä tulee hieno hyppy. Oi voi. Block of Quartz. Sitä me ei tarvita. Me tarvitaan lisää soihtuja. Puu alkaa loppuksi meillä täällä itseasiassa. Meillä on 2 puuta. Musta tuntuu, että se ei ole tarpeeksi. God damn it. Musta tuntuu, että mun pitää käyttää enemmän näitä soihtuja hyväksi. Mulla on kuitenkin niin paljon näitä soihtuja. Aina kun mä näen jotain pimeätä, niin mun pitäisi vaan heittää soihtuja, niin että sinne ei ikinä spamna kukaan mobi. Nyt mä koitan mennä jo silleen vähän paremmin ja rauhallisemmin. Koitan valmistautua siihen yritykseen, kun mä lopulta otan noin mun parhaat tavarat ja koitan oikeesti päästä tämän paikan läpi. Edelleen mietityttää vähän noi pyörivät pallot tuolla. Koska täällä ei ole Ender Dragonia, niin miksi noi on sitten täällä? Plus näissä saarissa voisi olla hyviä itemejä. Ehkä mun pitäisi koittaa käydä esimerkiksi tuolla. Ja katsoa, jos sieltä löytyy jotain hyvää. Mutta ainakin täältä mä oon saanut soidutettua. Ouch. Kaikista mobeista peruskeletoni, vaikka täällä on kaiken maailman vreittejä sun muita. Okei, haluutsä kuolla pois? Mä unohdin tehdä uuden kilven itselleni, joka on aika paha virhe. God damn it. Eikä mulla kunnolla ruokaa edes. Vreitti. Okei. Vreitit on siitä hyviä, että näin sentään tee mitään seinien läpi ampuvia helinäkeijyjä mun kimppuun. Toisin kuin ne yhdet tyypit tekee. Aa, jaa, tosta saaks sit vaan puolikkaan sydämen, okei. Parempi ruoka olisi nyt aika jees. Ainakin mä pääsen nyt vähän tälleen eteenpäin. Saan tästäkin muutaman paikan soidutettua. Hyvä. Täältä vielä tää yksi kulma. Ouch. Noin. Periaatteessa nyt mä oon päässyt tän alakerran läpi. Jos tota paikkaa ei lasketa, missä on kaikki creeperit. Jaiks! Kilpi olisi ollut ihan kiva tossa vaiheessa. Nyt muutama soihtu tosta. Ei soihtu, vaan spawneri. Ja itse asiassa mun hiiren rulla ei olisi rikki, niin mä saisin ton soidun aina paljon nopeammin valittua. Okei, tää creeperi vaan tosta pitää tuhota. Niin kaikki on aivan bueno. Mulle blokkeja. God damn it. Okei. Nyt pitäisi päättää minne mennä. Tää vaikuttaa ansalta. Kuinka kauan paljon ne on laittanut tätä gravelia? Tää tietenkin mä voisin tehdä vaan näin. Tässä ei näytä olevan mitään pahaa. Miksi mä kuulin taas, että joku olisi painanut Siinä on ansalanka, mutta mitä se tekee? Outoa. Ehkä se pudotti nää gravelit ekan kerran, kun se laukes. Okei, joo. Ehkä mä menen tänne päin. Tää on kyllä nyt jo se vaihe, että tänne on spawnannut vaikka mitä. Taktinen. Mä haluaisin päästä tuon katolle ja kattoo, jos katolle kattoo. Okei. Arkku. Oh my god, täältä löytyy ihan sikahyvää tavaraa. Kaikki vaan nyt mulle.
Infinity Mendingi, Glowstonea. Okei. Tää saattoi pelastaa mut. Huh, ruokaa. Paremmat armorit. Itse on muuten oikeasti aika hyvätkin armorit. Silk Touch Unbreaking. Power Punchy Flamey. Kaikkea mahdollista blokkeja. Okei, hyvä. Mä en tiedä, pitäisikö mun vie osa näistä tavaroista takas vai koittaa vaan rohkeasti jatkaa eteenpäin. Speed Potioni. Pitäisikö pelaa semmonen varma, hidas ratkaisu? Vai pitäisikö mun vaan jatkaa tätä yritystä? Musta tuntuu, että mä jatkan. Vaikka täällä on kyllä aika hyvää tavaraa, minkä mä voisin heittää tonne alkuun. 32 TNT:tä. Mun tekis mieli oikeesti käyttää se jotenkin järkevästi. Plus 12 timanttia. Fetterfallingit kenkiin on superhyvä. Ja Infinity. Täällä on kyllä aika paljon porukkaa. En halus mennä tonne huoneeseen. Pääsisinkö mä tosta alas jotenkin, jos mä hyppään ton pienen kohan päälle. Hyvä. Mulla on niin paljon hyvää tavaraa, että mulla on pakko käydä heittää osa pois. Mä en halua tehdä sitä tyhmää ratkaisua, että mä nyt kuolenkin kaikilla näillä hyvillä tavaroilla. Mä periaatteessa haen tuolta noita arkkuja, mitä mä nyt pystyn hakemaan. Ja kerännittelin pikkuhiljaa semmoiset supertavarat. Nyt mulla on kaksi hakkua, eli mun ei periaatteessa... No joo, tässä on tää tehokkuus, tää on mun päähakku. Voisin käyttää tätä Silk Touchia nyt vähän. Lisää nuolia itse asiassa, nyt mä voisinkin niitä tarvita, koska tässä on Infinityä. Okei. Blokit tonne. Soehdutkin vaikka Infinity-kirjaa, Fetterfalling Rabbit Stoot. Nyt tää näyttää paljon paremmalta, kun me löydettiin noi tavarat. Mulla on myös nämä hyvät armorit nyt, mä en tiedä pitäisikö mun käyttää niitä vai ei. Protection 2 Unbreaking, Fire Protection Unbreaking. Musta tuntuu, että mä pidän nää. Aika huippu mun kirves kanssa. Ja, no niin, musta tuntuu, että mä voisin jatkaa matkaa ja koittaa hakea sieltä vähän lisää tavaraa. Mulla kävi tosi hyvä tuuri, että mä löysin ton hyvän ikkunareitin ja pääsin kiipeille tonne katoille. Ja itse asiassa, jos mä pääsin kattoa pitkin koko aika ylös, niin se saattaisi olla tosi hyvä ratkaisu. Ja kilpi, mulla on pakko tehdä kilpi ennen kuin mä menen takas. Tällä kertaa mä muistin. Mulla on kyllä just ja just ehkä puuta. Mä en tiedä, jos löytyy puuta, niin mulla on pakko ottaa kantoon, koska se on nyt semmonen asia, mikä mulla on aika vähissä. Ja mä en oo vielä valmis ottamaan käyttöön tota... Saanko mä tehtyä kilpeä YKK-nee? Just ja just. Hyvä. En oo valmis ottaa käyttää timanttikilpeä vielä kantoon. Ehkä ensi kerran, kun mä kuolen. Mut nyt... Kaikki tai ei mitään. Täällä on jotenkin aika hiljasta nyt. Sellainen tyyni ennen myrskyä tunne. Viimeinen paikka täynnä mobeja. Mut aika hiljasta. Okei, tänne näin. Tää huone oli täynnä mobeja. Ouch. Kerrankin on taas kunnon kamat, niin voi... Vähän edetä paremmin täällä. Ei tarvi huolehtia koko aika. Mitä sä täällä teet? Noin. Okei. Katolla taas noita roskia mä en halu. Ouch. Musta tuntuu, että mä oon ottanut vähän liikaa, että en ois spawnut kaikki maailman mobit. Ja toi skeletoni ampuu mut kohtaa alas, jos mä en oo varovainen. Goddammit, mä en osu siihen millään. Huh. Okei, okay, musta tuntuu, että mä koitan etsiä uuden reitin. Mä tein itselleni pahan paikan tohon. Nyt vaan vähän glowstoneja sinne tänne. Siinä on... Ei tää voi olla villa. Onko? Mikä tää on? Superkypärä. Mulla on kyllä hyvä timanttikypärä, joten mä en periaatteessa tarvii tätä. Wow. Okei. Okay. Hyvä ainakin tietää, että mitä pidemmälle me täällä mennään ja seikkaillaan, niin löytyy hyviä tavaroita. Mitäs kaikkea tässä kypärässä on? Periaatteessa kaikki mahdollinen. Laitetaan se nyt kantoon. Eikä aleta mitään säästelemään sitä kypärää.
Ja nyt pitäisi löytää uusi reitti jonnekin. Siellä on se yksi tavallaan risteys, mutta se on mun mielestä kovin hyvä idea. Jeesus. Mä ajattelin, että mä poraan itteni seinän läpi jonnekin taas. Tai itse asiassa ne ikkunat on kyllä ollut aika hyviä. Katsotaan nopeasti, mitä täällä on. Kukaan ei ole meitä ampumassa selkään. Okei, siellä alhaalla on kyllä mobeja, jotka halusivat ampua meitä jalkoihin. Noin. Tää paikka on kyllä niin paha. Jos mä menen täältä kulmasta, löytyy ainakin joku uusi mesta. Kukaan ei pääse kiipeämällä tosta toivottavasti. Mun pitäisi tuoda suoraan spawneriin tästä. Hyvä. Nyt jos noi skeletonit vaan haluis tuoda tänne päin. Out. Hei. Tuus nyt tänne, äläkä pompi vaan siellä. Pääsikään mä tästä nyt toiselle puolelle sitä rappukäytävää. Terve! Toi skeletoni ampui sua, miksi sä haluat tappaa sitä? Tapelkaa. Come on, Vreitti, miksi sä ammut tuota skeletonia? Mä en tiedä, että Vreitit on näin tyhmiä. Mulla on kyllä jousipyssy kans, ehkä voisi alkaa sitäkin käyttää. Musta tuntuu, että mä jotenkin jäässä, mä nyt pelaan Minecraftia viikkoon. Kuten varmaan huomasitte, oli se hiihtoloma viikko, oliko se edes hiihtoloma, taisi olla. Joku loma kuitenkin, mut... Oh my god! Paras arkku ikinä. Mut mitä mä just nyt tällä hetkellä tarviin? Varmaan kultaomenoita kyllä. Kilpiä olisi muutama. Paremmat armorit. Musta tuntuu, että mä jätän tän tänne. Tän on kuitenkin helppo päästä. Mä en halua ottaa niitä kantoja ja sit kuolla jonnekin muualle. Koska nyt mä en kyllä ole lähdössä takas. Nyt mä menen loppuun asti. Mä otin just kilven pois samalla sekunnilla, kun se räjähti. Huh. Ja kultaomenet tuo regeneration, niin mä huomasin sen vasta, kun mä editoin yhtä mun videota, missä mä tuhlasin näitä kultaomenoita aika pahasti. Mut sellaisen yhden kun syö, niin saa regenerationin muutamaksi 10 sekunniksi, se on tosi hyvä tavara. Joten nyt mä ainakin osaan käyttää niitä vähän paremmin. Oh god, oh god. Tää on kovin hyvä idea. Nyt tuli vasta yksi kästi. Mä en tiedä, mihin noi kästit on mennyt, kun ei kuulunut. Goddammit. Ehkä mä menen vaan tänne sisälle ja pelaan tää jotenkin järkevästi. Ai heippa. Ai niin, tää on tää paikka. Täälläkin on arkku. Goddammit. Tätäks tää nyt on? Päästäkää mut sisään. Super Creeper. Ei saakeli. Mut nyt mä enkin tiedä, minne mun pitää mennä. Soihdut. Mä käytän vielä muutamat armorit. Nyt siellä rähti Super Creeperi plus mä hakkasin muutaman palan niistä aidoista. Joten nyt jos koskaan, siellä on hyvä aukko. Ei, missä mä tein toisen panssari. Goddammit. Nyt jos mä vaan tuurilla en ota paljon damakea ja pääsin nopeasti juoksemalla ohi. Periaatteessa mikään muu ei oo paha. Mut sit kun tulee noin ihme... Mitä ne oli? Evokerit. Ne heittelee niitä helinäkeijuja, ampuu niitä karhuntaloja. Niitä ei voi oikein väistää. Mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä. Ja niitä spawnereita kai saa kunnolla tuhottuu. Se on oikeesti niin paha. Grey Wool, pidetään se tuolla tallessa. Mitäs mä nyt tarvisin? Siellä on kyllä hyviä arkkuja, mistä mä saan hyviä tavaroja. Siellä oli timanttifullit siinä yhdessä kohdassa. Ja jos mun pitää, niin jossain vaiheessa, niin mä kyllä käyn hakemassa ne sieltä takas. Mä en huomannut kattoa, oliko siellä puuta, koska se olisi ollut just mitä mä nyt tarviin. Otetaan Rapid Stewta mukaan, se on kuulma aika hyvää ruokaa.
Jaa, nyt pitää vielä yhden pienen juoksun sinne. Ja koitan katsoa, jos mä pääsin vielä vähän pidemmälle. Periaatteessa mulla on nyt reitti selvä, mitä mä teen. Tää alakerrosta on hoidettu. Musta kyllä tuntuu, että mä en ole edes puolivälissä. Tää paikka menee aika isosti tonne ylöspäin. Ja mä oon vasta niinku päässyt jonkin kerros 2 tai 3. Tää on niinku vissiin tokaa kerrosta. Sitten tänne. Mä menetin sen hyvän kypärän, joka on aika huono juttu. Mut toisaalta mä oon kyllä mahdollisuus saada tavaraa myös takaisin. Oliko se tää paikka, mistä mä menin? Ei. Täällä, niin joo. Nyt se on mä kyllä mennyt varmaan kuin 4-5 kerrosta jo. Nyt vaan pitää toivoa, että mä saan sieltä mun tavaraa takas. Ette oo käynyt niin, että kaikki on blokittu ja mä en saa mitään. Okei, hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Sain takas vaikka mitä. Nyt mun pitää vaan päästä jonnekin ja blokata itteni seinien sisälle. Mutta täällä ei oikein oo seiniä, minne blokata itteään. Okei, tässä olisi kyllä hyvä paikka. Oo, mutta ei blokkeja. Ei ollut hyvä blokki toi. Okei, onks me turvassa? En. Jeesus. Jousipyssyä onko? Kilpi. Goddammit. Onks mulla mitään blokkeja? Endstonea, hyvä. Ouch, suoraan nassuun tuli pallo nyt kyllä. Oh god. Mitä? Mä en tiennyt, että tässä on jotain erikoisaseita. Tällaista ei voi saada Minecraft Vanillassa, vai voiko? Mikä on tämä? Phoenix joku. Phoenix Ire. Selvä. Insta-helttiä. Nää on nyt niinku niin OP-kamaa. Mä en haluis kuolla näiden kanssa. Mulla on kyllä 6 enderpalloa, joten mä voisin heittää itteni takas turvaan. Kyllä pitää katsoa taktisesti paikka, minkä mä rikon. Tosta vaikka. Never fell before.